Lähtikin toi persereit. On tää aika nyhjäämistä. Tossa on. Tää on savustettu. Simpukoita. Osaat sen syödä näitä simpukoita, mitä lähtee tää simpukko? En osaa. Espanjalaiset söi tollaan. Toisella otetaan tolle. Tää on jotain chili-simpukoita. Katsotaan chiliä tää on. Tää on tosi sisälle pipuli. On hyvä. Joo, no, ihan hyvä toi chili. Aika iso. Tämä on tämmöinen oikea asia. Kalihapataan
menee aika muussiksi tää. Ei tää kerro. Tai sitten mä en osaa kuori. Tää on ihan hyvä, mutta tää on tämmöstä. Vähän heikosti on. Kantala piile. Maista passu. Tässä on nyt tota... Toi on paras. Lihapote. Kuinka kauan on uunissa? Kauan. Kauan. Tuossa on ripsejä. Minä otin ne. Oliko se hyvin? Ei ole. Mutta pitää nää, tommos on hyvä. Joo, tuossa. Ei niin tommonen. Tässä nyt menee vähän sekaisin kyllä nää. Tuo on hyvä. Ammattimaisesti. Mun ikurpitsa on hyvä. Ei mene kyllä ammattimaisesti nyt. Okay. Kato vähän tuossa. Reunasta. Täällä. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Pari kolme niitä. Pari kolme.
3. Tosta. Mitäs kastikkeita tässä? Siinä on punaviinikastike ja sitten choron kastike. Jaha. Eli toi niinku bernaiskastike tomaatilla. Joo. Pöystettynä. Punaviinikastike. Törmi. Mulle yksi pala, kiitos. Yes. Oli hyvä. Hyvä, että maistuu. Siitä. Kiitos. Kiitos. Tää varmaan käydä kattoo toi kylmät lihat vielä, kun tällainen jono, niin pitää ottaa vähän tälle massaa. No joo. Tuo ainakin haruttaa tuo veitsi. Onko 50 ruoka? Vähän lasten pöydästä Ranskan pöydä. Kaljaa ja viiniä ja aina, tää on aika hyvä. Mehän meni nyt sekaisin nämä lihat ja kalat, koska oli jonoa ja loppu kesti. Piti ottaa vähän tämmösiä santsi-juttuja. Lihapata on kyllä hyvä. Kokki sanoi, että monta tuntia uunissa. Hieman pettymys tämä Cinderellan puhka. Mikä tällä juusto joo? Onko juustopöytää täällä? Ai kyllä, joo. Täällä on juusto. Keksejä tosta.
Mitähän helvetti? Kuohu on hirveästi tää. Juusto oli tota homejuusto, en mä tiedä, kolme erilaista juustoa. Kirsikka jääkolo. Vanilja jääkolo. Oi oi, ei noin paljon. Mitäs sinne laitetaan? Vähän suklaanappeja tuosta. Kinuskia ja sitten sitä. Tämä on nyt tämä 50 tota kuksetti. Terve. En tiedä mikä ukko sinulle. Kaljaa juodaan. Vähän vaahtoa, mutta ei se mitään. Oi,
Vähän otetaan viiniäkin tästä. Red wine. Unlimited. Oi. Ai ja vittu, otetaan vielä tuota servettejä. Tosta noin. Vähän perstosta. Kaviar sanoi ruotsin. Yeah, I'm going to go.